Mä oon jäänyt 3 kertaa juhlissa ilman kakkua. Ja joka kerta mä oon ilmoittanut etukäteen mun ruokavaliosta. Mutta sitä ei ole vaan huomioitu. Jotenkin ne varmaan ajattelee, että mulle riittää, kun mä saan salaattia tai riisikakkua. Tai että kun gluteenit on vaan niin hankala toteuttaa. Mutta onhan niitä helppojakin vaihtoehtoja. Jäätelöpallo ja mansikka vaikka. Tai jotain muuta juhlavampaa, vaikka suklaakonvehti. Mutta niinku riisikakku, se ei korvaa täytekakkua. No mä tunnen itteni ihan ilonpilaajaksi siellä juhlissa. Mä vakuuttelen siinä sit pöytäseurueelle, että joo, et en mä olisi tarvinnutkaan kakkua. Että tää kahvi on ihan hyvä. Tää riittää. Onpas hyvää kahvia. Mulla on ihan semmoinen tunne usein, että mulla ei ole mitään tekemistä sen porukan kanssa. Kaikki kilpaa kehuu, miten herkullista se kakku on. Mun tekisi mieli poistua paikalta, että mä pilaan niitten ihanaa herkuttelua. Miksi ylipäätään viitsitään tehdä monimutkaisia kakkuja, jos yhtä vieraista ei oteta huomioon mitenkään? Eikö jokainen vieras ole vaivannäön arvoinen? Erityisruuan pitää olla sellaista, että sitä voidaan tarjota koko porukalle. Jos yhdelle annetaan riisikakkuja, niin miksei sitten kaikille? Muut tuskin on kovin kyllästyneitä riisikakkuihin toisin kuin me keliaakikot. Jos riisikakut ei tunnu juhlaruualta, niin miksi sitten kiusata keliaakikkoakaan niillä? No mun perhe on suhtautunut positiivisena haasteena keliakiaan. Me keksitään yhdessä aina uusia herkkuja. Esimerkiksi mämmin sijasta me tehdään pashaa. Erityisen ihanaa on, kun perhejuhlissa kaikille tarjotaan gluteenittomia herkkuja. Etten mä tuntisi oloni yksinäiseksi. Mun sisko hääkakku oli gluteeniton, vaikka mä oon suvun ainoa keliaakikko.